No jos mä tekisin sitten asunnon esittelyvideon, onhan se tässä näkynytkin, mutta jos nyt semmoisen varsinaisen tekisin. Eli tässä on minun oviaukkoni keittiöön. Ja keittiöstä luonnollisesti sitten toiselle puolelle. No niin, tässä on jääkaappi. Suosittelen. Pitääkö mun laittaa tähän sisältää tuote sijoittelua? Kai mun täytyy varmuuden vuoksi. Suosittelen. Tässä on mun tiskinurkkaus. Juuri tiskannut tiskejä. Täällä on mun pesukone, jossa mä säilytän vaan tavaroita. Uuni. Liesi. Tässä on valon syömäpaikka. Se tuli uudestaan syömään tätä. Siis tämmönen on tää. Oi kun oliko se ikkunat. No, ensi kesänä sitten. Kohtahan tulee ilta. Tuossa on noin sukulaistytön lahjat. Mä kopioin tän omalle tietokoneelle. Tuolla on niin kivaa energiaa. Semmosta, joka uppoo muhun. Mikroaaltouuni. Niin, ja hammasharjan lataus on täällä, koska toi johto on niin lyhyt. Siellä on kuivaroskis, kuivia roskia. Täällä, silloin kun täällä on, niin täällä on sitten märkä roskis, mihin tulee muun muassa teen lehdet. Sitten menemme tänne olohuoneeseen, missä on makuunurkkaus. Tässä. Näkymä eteisestä. Tuosta mä katson salkkareita. Tuolla mä nukun. Tuossa on edelleen se äidin tekemä taulu. Peilipallon spotti. Toi ei toimi, mutta ei ollut. Sitten vaan jatkettiin tuota johtoa. Tämän voisi ottaa tämän kameran laturin pois täältä. Valo! Valo! Valo on kiva luonne. Tuossa on mun peilipallo. Noin. Tässä on sitten tämä mun elämänkeskus. Joo, tämmönen. Niin, ja sit vielä vessa. Mä haluaisin niin ulos, mutta kun. Tässä on. Tässä on mun vessa. Pönttö, pesukone ja suihkunurkkaus. Olen oikein tyytyväinen tähän. Moi. Ja tässä siis eteinen. Tää on hirveen hyvä kissan vessa. Hei Valo! Kuka meni komeroon? Tää on oikein hyvä. Suosittelen tämmöistä. Mun täytyy varmaan se tuotesijoittelua laittaa, koska mä oon tässä mainostanut ja suosituin noin poispäin. Ja olen tehnyt tämän ihan niinku maksutta vapaaehtoisesti. Kuka ei ole ohjaillut minua niinku mainostamaan mitään. Mutta laitetaan nyt varmuuden vuoksi.
sit kun tässä on näitä kissankaloja, niin mä aina puhallan ne pois. Koska mä kerran kaksi päivässä nuolen tän lattian. Mutta siis tämmönen oravan pesä mulla on. Eikö se ole kiva? On kiva. No niin, heippa!